on Ruotsin Natsulanda on täällä Tyyrysössä 2022 6.6. Kesä on tullut, kärpäset ja paarmat ja kukkia on mahdoton määrä parvekkeella. Ja tänään sitten on juhlapäivä. Sveriges Nationaldag. Pidetään sitten kunnon juhlat. Mutta Jumala, tätäkin maata siunatkoon ja Suomen maata kans ja meitä kaikkia ja pelastakoot ihmiset tästä kurjasta maailmasta, taivaan koti. Jeesus on kuollut kaikkien meidän syntiemme puolesta ja hän vei jo sairautemmekin tuonne Kolkatan keskimääräiseen. Meillä on hyvä olla täällä maailmassa, kun otamme vastaan Jeesuksen Kristuksen omana vapahtajan ja pelastajana. Ja muistakaapa se tehdä, pyytää syntinne anteeksi ja lähteä kulkemaan taivaan isän tietä, jonka hän on suunnitellut jo alkujen alusta meille. Meidän pitää jokaisen tehdä se valinta, päästäksemme taivaaseen ottamaan vastaan poikansa Jeesuksen Kristuksen sovitustyö. Aamen. Hei ja Sverige. En Sveriges nationaldag. Nyt. Ja bara. Sådär. Nu. Vi är här i Tyresö. Sveriges nationaldag. Aha. Kesken jäi kuulla saa.